Haukalo, millainen kokemus yhden pelin perusteella on? Niin, no se on tällä hetkellä paras mahdollinen, että ei ole muuta vaihtoehtoa, niin pelataan tällä viimeksi. Mites Mika, kuinka velhot on tähän valmistautunut? Mitä te painotatte? No erikoistilanteet varmasti on isossa roolissa tänään ja me ollaan avauspeliäkin hiottu tällä menneellä viikolla nyt, että se kun saadaan kuntoon, niin se on hyvä. Kiitos ja onnea peliin. Kiitos. Tervetuloa hyvät katsojat tänne Pohjantien koululle. Täällä pelataan tänään kauden ehdottomasti tärkein ottelu, kun Kuopion velhojen vieraaksi on saapunut pelimiesten joukkue Oulusta. Tämän ottelun voittaja pelaa ensi kaudella ykkösdivisioonassa ja häviäjä putoaa sitten kakkoseen. Pelimiesten kokoonpano on tänään seuraava. Numerolla 1 maalivahti Mikko Valkama, 5 Tuomo Pylkäs, 6 Miikka Kärnä, 7 Petri Mattila, 8 Topi Ronkainen, 9 Jussi Tolonen, 10 Mikko Malin, 12 Jarkko Leppälä, 13 Jyrki Sarvanko, 14 Markus Tuomikoski, 15 Petteri Peltoniemi, 18 Marko Hooli, 20 Mikko Lassila, 21 Jarkko Malmihuhta, 22 Kai Pietilä, 33 Tommi Keränen, 40 Pasi Myllyoja, 41 pelaava maalivahti tänään Vesa Ollikainen, 73 joukkueen kapteeni Tommi Juvani ja 77 Lasse Malin. Kommentaattorina meillä on tänään Kuopion velhoista pelaaja Mika Häkkinen. Sinä et itse ole tänään tuolla kentällä. Miksi? No, minulla todettiin tuollainen polven nivelpussin tulehdus, jossa toipumisaika on pitkä. Tämä kausi on sitten siltä osin paketissa, että ei koko loppukautena pysty pelaamaan. Ja näin sieltä tuleekin jo velhojen joukkue kentälle. Pieneksi on tuo velhojen pelaajarinki nyt tosiaan loppukaudella mennyt. Tänään on 12 kenttäpelaajaa ja sitten 2 maalivahtia, joten kovin paljon siinä ei ole vaihtoehtoja. Ja velhojen kokoonpano on tänään seuraava. 8 Janne Miettinen, 10 Sami Haapalainen, 11 Ville Pesonen, 20 maalivahti Tuure Kinnunen, 22 Pekka Nopon, numerolla 39 joukkojen kapteeni Mika Tiihonen, numerolla 40 Tomi Grön, 44 Ossi Tuomainen, 50 toinen maalivahti Markku Kauppinen, 78 Tuomo Pelkonen, 79 Leo Lyytin, 83 Henri Tuhkanen, 84 Matti Punkki ja 92 Anssi Koponen. Ja ottelun tuomareina ovat tänään Keski-Suomesta Jyväskylästä Jani Mäklin ja Tuomas Paananen. Molemmat herrat edustavat Keski-Suomen erotuomarikerhoa. Pelissä on siis todella kovat panokset ja pelaa ensi kaudella ykkösparissa ja häviäjä on kakkosessa. Tämä pelimiehet joukkue pelasi nyt tällä kaudella kakkosdivisioonan neloslohkossa ja sijoittuu siinä runkosarjassa kakkoseksi ja pääsi sitä kautta tähän karsintasarjaan. Aikaisemminhan joukkueet kohtasivat viime lauantaina täällä Kuopiossa. Silloin velhot voitti jatkoajalla maalein 4-3 ja sitten sunnuntaina pelattiin Oulussa. Siellä pelimiehet otti 3-1 kotivoiton, joten melkoisen vähän on Mika maaleja tullut näissä peleissä. Mitä uskot, missä nyt nähdään ratkaisu tänään? Mikä ratkaisee, että kumpi ensi kaudella nyt divaripelejä pääsee pelaamaan? Toivon, että kokemus ratkaisee, mutta luulen kuitenkin, että tässä ratkaisee se, kumpi puristaa vähemmän mailaa tässä negatiivisessa mielessä. Että toivon, että se joukkue, joka pystyy rentoon omaan peliin, voittaa tämän ottelun ja sillä tavoin pelaa ensi kaudella korkeammassa sarjatasossa. Pelimiesten joukkue pelasi viime kaudella vielä Oulun Luisten seuran kakkosjoukkueena ja nyt heillä tällä kaudella oli selkeä tavoite sitten nousta ykkösdivariin, joten tänään se sitten selviää, että pääseekö joukkue ensi kaudella ykköseen. Ja pelimiesten avauskentällinen on Markus Tuomikoski, Jussi Tolonen, Jarkko Leppälä ja sitten Pasi Myllyoja ja Jarkko Malmihuhta. Ja maalissa tosiaan Vesa Ollikainen.
Velhojen avausmaalissa tuttu mies Tuure Kinnunen. Ja pakkeina on 40 Tomi Grön ja Ossi Tuoma 44. Ja Velhojen hyökkäysvitjana Janne Miettinen, Ville Pesonen ja 78 Tuomo Pelkonen. Velholta ilmeisen odotettu avauskenttä. Kyllä joo. Ja ehdottoman tärkeä ketju tässä pelissä tulee varmasti olemaan. Näin alkaa kaikki olla valmiina. Tosiaan nyt pelissä ovat erittäin kovat panokset. Erittäin hyvän TV-ottelun saimme nyt tähän viikon matsisarjaan. Mielenkiintoista nähdä, kuinka tässä nyt tulee käymään. Ja siinä sai Kinnunen heti töksyä. Miettinen heittää pitkän päätyyn. Tuomo Pelkonen menee perään. Janne Miettinen ja pudottaa tuohon Ossi Tuomaiselle. Tuomainen kiertää, mutta pelimiehet peittää. Puoli minuuttia pelattu ja ensimmäinen vaihto. Ja Velhojen kakkoskenttä on tänään Matti Punkki, Mika Tiihonen, Pekka Noponen hyökkäyksessä ja pakkeina Leo Lyytinen ja Anssi Koponen. Mika Tiihonen katkaisi tuosta ja siitä tulee Velhoille vapari. Ja pelimiehillä Mikko Malin, Petri Mattila, Tommi Juvani, Topi Ronkainen, Kai Pietilä nyt kentällä. Pallon takana on Anssi Koponen. Koponen kiertää siitä ja laukoo, mutta tuo epäonnistuu. Pelimiehet purkaa ja Tuure Kinnunen avaa tuohon nopeasti Pekka Noposelle. Näin tulee jälleen pelimiehet. Koponen peittää tuon laukauksen. Miettinen nyt jälleen Velholta. Velhot pelaa siis kahdella kentällä tänään. Kuinka rankkaa se mikä on, kun kahdella kentällä näin kovaa peliä väännetään? Kyllä varmasti on rankkaa ja varmasti tulee lopussa näkymään. Sitten toivotaan, että Velhoilla nyt kunto kestää ja pelataan järkevästi. Alku on ainakin lähtenyt todella hyvin. No niin, näin peli jälleen jatkuu, pari minuuttia kohta pelattu. Ja sieltä tulee maali! Numero 12. Jarkko Leppälä pelimiesten joukkueessa ajassa 1.55. Vie oululaiset 0-1 johtoon. Huono aloitus nyt Velhojen kannalta. Kuinka paha tällainen takaisku nyt heti tässä ottelun alussa on? Tämähän on pahin mahdollinen alku. Täytyy myöntää selvästä merkkausvirheestä pelaaja aivan täysin vapaana maalin kulmalla. Pääsee suorastaan sijoittamaan pallon maaliin, mutta tästä nähdään, että miten peli lähtee kulkemaan jatkossa. Toivotaan, että Velhot saa nyt oman pelinsä äkkiä kuntoon. Tuo maalintekijä Jarkko Leppälä, niin kakkosdivisionan runkosarjassa 11 plus 12 saldo, joten hän on tosiaan pelimiesten tärkeimpiä. Ja Jussi Tolonen sai syöttöpisteen tuosta maalista. Jarkko Leppälä peläsikin vielä viime kaudella Olssin liigajoukkueessa, joten kyllä tuolla kovia pelimiehiä tässä joukkueessa on. Siinä Kinnunen teki tärkeän torjunnan, pudottaa Anssi Koposelle, Koponen antaa Leo Lyytiselle, Lyytinen antaa Kinnuselle ja nopea avaus tuohon oikealle. Siellä Pekka Noponen, Mika Tiihonen. Tiihonen pudottaa Lyytiselle ja siitä laukaus, mutta maalivahti torjuu. Ja siitä pelimiehille vapari. Pelimiehet pelaa kolmella kentällä ja sitten velhot vääntää tosiaan kahdella, joten niin siinä mielessä etu on pelimiehillä. Petri Mattila, siellä Tomi Grön häntä vastassa ja tuosta laukaus pallon perään Ossi Tuomainen.
Tuomainen antaa Grönille ja Grön heittää pitkän. Ville Pesonen yrittää kiertää siitä ja hankkii velhoille vaparin. Pallon taakse Tomi Grön ja Ossi Tuomainen. Ville Pesonen sen antaakin siitä ja Tuomainen laukoo, mutta tuo peitetään. Miettinen pääsi siitä jatkamaan, mutta ei siitä sen ihmeempää. Nyt hyvä tilanne jälleen, mutta ei vieläkään velhot onnistu maalinteossa. Ossi Tuomainen pudottaa rauhassa Grönille. Ja Tuomainen heittää pitkän päätyyn. Tuomo Pelkonen. Pelkonen pyörittää siinä ja pudottaa pakille Leo Lyytinen. Velhot vaihtoi tuossa jo pakkiparia. Koponen, mutta tuon katkaisee pelimiehet. Hyvä torjunta Kinnuselta ja voi! Siinä tulee nyt ajassa 4.08. 0-2. Se lähti tuosta Anssi Koposen harhasyötöstä tuo tilanne. Ei hyvältä näytä nyt velhojen kannalta. Ei, tässä on juuri tämä ottelun alku, mikä on kriittisintä aikaa. Tässä on selvästi onnistumisista pelimiehet saanut otetta, vaikka peli pyöriikin toisessa päässä, niin maalin teossa onnistuu Oulu. Siinä Tuure Kinnunen ensin hyvin torjuu tuo ensimmäisen laukauksen, mutta reboundia hän ei enää pystynyt torjumaan, joten numerot ovat nyt 0-2. No reboundit pitäisi pystyä välittömästi poistamaan tuosta maalin edestä. Ja maalin tekijä oli Mikko Malin. Sieltä Miettinen pääsee kokeilemaan. Nyt pitäisi kyllä vielä saada äkkiä kavennusta, että ne pysytään pelissä vielä mukana. 4,5 minuuttia pelattu ja numerot siis 0-2. Jälleen velhoilla vapari Anssi Koponen maalin takana. Että keskelle Lyytinen ampuu hivenen ohi. Siinä oli erinomainen maalipaikka jo. Matti Punkki antaa Leo Lyytiselle. Lyytinen kiertää rauhassa tuonne oman maalin taakse ja antaa Punkille. Punkki katsoo rauhassa ja antaa sinne Lyytiselle. Pelimiehet hyvin karvaa tuosta ylhäältä kahdella kiinni. Matti Punkki lähtee tuomaan itse ja se onnistuukin tuossa. Tiihonen varmistaa. Lyytinen kahdella tulee jälleen pelimiehet päälle. Ja siitä velhoille vapari. Kyllä pelimiehet selvästikin yrittää tuossa karvauksessa sulkea ne kaikki mahdolliset syöttölinjat ja sen jälkeen kun puolustaja kääntyy, he iskevät kahdella, että se on tehokas ja jos he sen hallitsevaa, se tulee olemaan vaikea avata velhoille koko pelin ajan. Kyllä, kohta 6 minuuttia pelattu ja numerot ovat 0-2. Kyllä tässä velhoillakin on jo jokunen maalipaikka ollut, mutta ei ole vielä onnistuttu palloa tuonne maaliin toimittamaan. Tomi Grön. Ossi Tuomainen antaa Grönille takaisin. Matti Punkki, mutta tuokin laukaus peitetään. Siinä Pelkonen pääsee laukomaan, mutta erinomaisesti kyllä pelimiesten puolustus peittää nuo laukaukset. Sehän on erittäin tärkeää tosiaan, että maalivahti voi keskittyä torjuntatöihin, kun pelaajatkin hyvin peittävät nuo vedot pois. Kyllä. Tuomainen heittää päätyyn. Miettinen. Ja siitä velhoille vapari. Jälleen vaihdetaan miehityksiä. Peliä on saatu hyvin pyörimään Oulun päädyssä, mutta onnistumisia ei vaan... Niitä nyt ehdottomasti kaivattaisiin, kun 0-2 ovat numerot. Ja niin, tämä on tosiaan elämä ja kuolema ottelu velhoille. On tässä... Ottelun häviäjä tosiaan putoaa, tai ei putoa, velhot siis putoaa, jos häviää kakkosdivisioonaan. Ja sitten jos velhot voittaa, niin pelimiehet on myös ensi kaudella kakkosessa, ei nouse ykköseen.
Pelimiesten joukkue on myös valmistautunut tähän otteluun. Siellä on pelaajia ties minkälaista väriä hiuksissa. Velhot ei ole tällaisen kikkaan nyt turvautuneet. Joo, ehkä se on tosta, että uskotaan itseen, ei taikavoimiin. Anssi Koponen siellä maalin takana. Tuure Kinnunen tavoittelee Pesosta ja pallo menee tuonne päätyyn. Siitä jälleen hyvä kuvio, Miettinen ja Pesonen siinä. Hyvästä paikasta vapaari. Nyt on erittäin hyvä maalipaikka, jälleen reilu 8 minuuttia ottelun ensimmäistä erää pelattu ja nyt kyllä jälleen hyvä tilanne siinä. Miettinen, mutta pelimiehet peittää erittäin hyvin. Miettinen kääntää tuon Grönille ja Grön kääntää siitä erittäin tärkeä maali. Ajassa 8.22 Velhot kaventaa numeroiksi 1-2 maalintekijä numero 40 Tomi Grön. Tuo oli kyllä todella erittäin tärkeä maali nyt. Oliko harjoiteltu kuvio? Näytti siltä, että harjoiteltu kuvio oli kyllä, mutta ensimmäisellä kerralla se ei vielä onnistunut. Että sitten onneksi toinen yritys meni maaliin. Kyllä, ja nyt siellä jälleen uudet miehet kentällä. Miettinen sai tosiaan syöttöpisteen tuohon Grönin maaliin ja nyt mielenkiintoista nähdä kuinka ottelu tästä jatkuu. Nyt olisi erittäin tärkeää, että Velhot saa uutta putkeen tasanumeroihin peliin, jospa tuo maali nyt antaisi itseluottamusta. Noponen tavoittelee siellä Tiihonen pudottaa rauhassa Lyytiselle ja näin Velhot hakee jälleen uutta maalipaikkaa. Pekka Noponen antaa tuon ja siitä Tiihonen vetää hudin. Matti Punkki kiertää siinä ja siitä tulee pelimiehille vapaari. Sen verran jos tilastoja katsotaan, niin ykkösen runkosarjassa ja jatkosarjassa maalintekijä Tomi Grönillä oli tehoja 8+6 eli 14, joten varsin hyvät tehot on Pylellä puolustajaksi. Näin tulee jälleen Velhot Miettinen, mutta tuo menee ohi kaukalosta. Ja ensimmäisen erän puoliväli lähestyy aivan 2-3 sekunnin päästä. Onko Mika tämä ottelun tempo ollut odotettu? On kyllä, että kova tempo alusta lähtien. Molemmilla on yritystä ja molemmat joukkueet tiedostaa koko ajan mitkä on panokset ja se näkyy varmasti pelin loppuun saakka, että tästä ei tule vauhti ainakaan vähenemään, että enemmän ehkä kiihtymään jopa. Ossi Tuomainen, Lyytinen antaa Miettiselle. Tuon pallon saa Pekka Noponen. Koponen ja kentälle tuli Tiihonen. Tiihonen antaa Punkille. Punkki harhauttaa erittäin hyvä nousu tuon maaliin, mutta veto menee tuonne päätyseinään. Kuopion Velhot on kärsinyt kotitappion viimeksi täällä Pohjantiellä helmikuun 3. päivä. Sen jälkeen on pelattu kotikentällä 4 ottelua ja niissä on tullut 2 voittoa ja 2 tasuria, joten varsin hyvä saldo Velhoilla on tämän tilaston mukaan täällä Pohjantiellä nyt viime peleissä ollut. Koko kaudellahan Velhot tuli tässä ykkösdivisioona Itälohkon alemmassa sarjassa 4. eli joutui sen takia näihin karsintaotteluihin. Velhot pelasi siis 27 ottelua ja niistä tuli 8 voittoa, 3 tasuria ja 16 tappiota, pisteitä 19. Pelimiehet sitä vastoin kakkosdivisioona
Neloslohkossa 22 ottelua, 15 voittoa, 2 tasuria ja 5 tappiota. Sellainen mielenkiintoinen tilastoseikka pelimiehistä vielä, että 1 maalin voittoja joukkue on tällä kaudella saanut peräti 7, joista 2 on tullut jatkoajalla, joten varmasti kova vastustaja velhoilla tänään on. Pekka Noponen, mutta menettää tuon pallon. Koponen. Anssi Koponen. Pelimiehet ottaa jälleen korkealta kiinni. Siellä Mika Tiihonen. Pekka Noponen kääntää, mutta hyvin torjuu Ollikainen pelimiesten maalissa. Mika, sinä olet tällä kaudella nyt ensimmäistä vuotta ollut tässä velhojen ykkösjoukkueen mukana. Oliko divaripelit sellaisia kuin odotit? Kyllä ne oli jo. Että kyllä siinä hetken meni, että niihin tottui siihen vauhtiin ja tempoon. Että tietysti voimankäyttökin on aivan erilaista. Että kyllä se ihan odotukset täytti ja mukavalla tavalla vielä. Niitä on mukava pelata ja olisi tietysti pelata jatkossakin. Kyllä sen verran velholaisittain tätä lähetystä teemme, että tietysti toivomme, että ensi kaudella myös ykkösdivisioonatason pelejä täällä Kuopiossa nähdään. Se on sitten eri asia, että millaisia muutoksia tuossa joukkueessa tapahtuu. Meni tämä peli nyt miten tahansa. Miettinen ottaa tuon pallon ja tuo vauhdilla ylös. Pesonen pääsee laukomaan, mutta se peitetään. Pesosella taisi muuten tuossa ennen ottelua olla jotain mailaongelmia, vai näinkö on? Joo, kyllä Pesosella meni alkulämmittelyssä tosissaan lapaa poikki ja se tietää salibändissä, kun pelataan monta kuukautta samalla lavalla, niin että se veto ja syötöt eivät enää lähde samalla tavalla ja täytyy nopeasti totutella aivan uuteen lapaan, aivan uuteen käyristykseen. Samanlaista käyristystä ei saa juuri millään, oli muotti tai ei käytössä, niin aina se on uusi lapa, se on eri jäykkyinen ja se on aivan uusia. Toivotaan, että Villen peliin pahasti nyt tänään heijastu hänen maaleja varmasti tässä tarvitaan. Hyvin ottaa Tuure Kinnunen tuon pallon, pudottaa Koposelle. Koponen antaa toiselle puolelle Leo Lyytiselle. Erittäin tiukasti pelimiehet nyt ottaa kyllä tuolta ylhäältä kiinni. Noponen pääsee kiertää tuosta ja hakee vetopaikkaa. Siinä ei tuomarin pilli soinut, vaikka niin ehkä olisi pitänyt soida. Näin tulee jälleen pelimiehet. Velhot peittää tuon. Noponen. Malmihuhta. Hänellä on joukkueessa poikkeava tuo hiusväri, kun muilla on lähinnä tuollainen vihreä sävy, niin hänellä on aivan tuollainen punertava, mutta niin siinä ilmeisesti on väärä värituupi tullut käteen. Ilmeisesti jonkun eri joukkueen kannattajia. Kyllä. Reilut 15 minuuttia pelattu jo ensimmäistä erää ja numerot ovat edelleen 1-2. Pelimiehet teki tuossa ottelun alussa reilussa 4 minuutissa 2 maalia ja sitten velhot pääsi kaventamaan. Mutta nyt pitkään aikaan ei ole mitään tilastomerkintöjä tullut. Ja nyt siellä tuleekin juuri sitten, kun näistä tilastomerkinnöistä puhutaan, jäähy. Miettiselle. Joo, Janne Miettinen Kuopion velhoista saa 2-minuuttisen ajassa 15.35. Tuossa alkuhaastattelussahan molemmat valmentajat painottivat erityisesti näitä erikoistilanteiden merkitystä tässä ottelussa. Nyt on sitten hyvä tilaisuus meillä nähdä, kuinka pelimiehillä voimapeli pyörii. Tästä pitäisi nyt ehdottomasti kyllä selvitä ilman takaiskua. Kyllä. Ylivoima on salibändissä niin kuin varmaan muissakin. Ja siinä tulee heti maali. Juuri meinasin ruveta sanomaan, että ylivoimat on harjoiteltu. Ja kyllä siinä paha pyöritys. Ja numeroiksi 1-3. Vain 8 sekuntia ehti kulua tuota Miettisen rangaistusta. Joten hyvällä prosentilla pelimiehet tuosta nyt pääsi johtoaan lisäämään.
Joko tässä pitäisi aika lisää miettiä? Ei ehkä vielä tässä vaiheessa, että peli on kuitenkin vielä niin alussa ja nyt vaan pitäisi muistaa pitää pää pystyssä ja että oma peli ja yrittää saada koko ajan. Yritys ei saa tähän loppuun. Niin, eihän 2 maalia salibändissä vielä ole ero eikä mikään. Sehän otetaan kiinni vaikka 10 sekunnissa, jos tiukka paikka on. Aivan. Yleisöäkin tänne Pohjantien koululle on tullut ihan mukavasti ottaen huomioon, että ulkona on mitä kaunein kevätpäivä. Tommi Juvani oli tuo maalin tekijä ja Kai Pietilä sai siitä syöttöpisteen. Nyt olisi tärkeää kyllä, että Vellot saisi rauhoitettua tilanteen ja rauhassa jälleen rakennettua omaa hyökkäyspeliä. Mika Tiihonen, Anssi Koponen ja maalivahti Ollikainen ottaa varmasti tuon. Pelimiehillähän ei ole tässä kuin pelkästään voitettavaa. Joukkue pelasi tosiaan viime kaudella vielä Olssin kakkosjoukkueen nimellä ja kun Olssin ykkösjoukkue pelaa liigassa, niin joukkue ei voi ykkösdivisioonaan nousta, joten tälle kaudelle nyt sitten perustettiin tämä uusi joukkue ja nyt tosissaan divaripaikkaa on haettu ja erittäin lähellähän se näyttää tällä hetkellä nyt olevan, että joukkue ensi kaudella sitten noita divaripelejä pääsisi pelaamaan. Mutta ottelua on jäljellä vielä reilut 2 erää, joten paljonhan tässä ehtii tapahtua ja Velhotkin mahdollisesti vielä maalinteossa onnistuvat. Nyt jälleen Velhoilla erikoistilanne, vaparitus ja Pesonen ampuu, mutta puolustusmuuri peittää. Pallo pomppii siellä melkoisesti, mutta erittäin hyvin kyllä nuo pelimiehet peittää nuo Velhojen laukaukset. Tomi Grön. Grön antaa tuohon Pelkoselle, Pelkonen antaa oikealle. Ja Miettisen laukaus epäonnistuu, pallo pysyy kuitenkin kaukalossa. Siinä ilmeisesti yritettiin tavoitella Pesosta vielä maalin takulmalta syötön muodossa. Joo, mutta näin jälleen on haettava vauhtia tuolta omalta puolustusalueelta ja Pesonen menee samalla vaihtoon. Siitä Velhoille vapari ja vaihto suoritetaan loppuun. Ensimmäistä erää jäljellä vielä 2 minuuttia ja numerot taululla ovat 1-3. Nämä pelithän ovat olleet hyvin tasaisia. Ensimmäisessä karsintapelissä Velhot voitti täällä Kuopiossa siis jatkoajalla maalle 4-3 ja pelimiehet Oulussa 3-1, joten tässä kyllä mitään kovia maalikarkeloita ainakaan ennakkoon voinut odottaa. Ei, eikä tästäkään pelistä uskalla odottaa. Ensi erään varmasti lähdetään aivan uusin kuvioon, ainakin velhojen puolelta. Muutoksia varmasti tullaan tekemään. Mitä tässä nyt konkreettisesti, mitä sinun mielestä pitäisi tehdä tällä hetkellä? Mä en tiedä ihan toisen erän alkuun vielä lähtisinkö tekemään mitään kauhean suuria muutoksia. Ehkä karvausta rupeaisin ottamaan vähän tiukempana ja vähän nostaisin koko pakkaa ylöspäin. Siinä varmaan kaikki tällä hetkellä, mitä ehkä tekisin, että uskoa loisin, että saataisiin jostain muualtakin apuja sitten ottelun voittamiseen. Sen näemme aivan hetken päästä sitten, mitä otteluvalmentaja Jouko Turunen keksi tuossa erätauon aikana, että miten Velhot saisi tuota maalieroa kavennettua ja tasoitettua. Siitä Miettinen erittäin hyvä veto. Miettisellä on kyllä hyvä tuo kääntölaukaus. Jos olisi vaan maalia kohti mennyt, niin varmaan olisi verkko heilahtanut. Ossi Tuomainen heittää Pesoselle ja pomppu siinä. Hyvin torjuu Ollikainen tuon. Grön katkaisee varmasti Miettinen. Siellä on Grön. Nyt Velhoilla hyvää pyöritystä tässä aivan ensimmäisen erän lopulla. Ai, tolppaan osui tuo Pesosen laukaus. Siinä oli maali kyllä enemmän kuin lähellä. Harmin paikka, ettei pallo mennyt maaliin. Erittäin hyvä tilanne siinä. Jälleen pelimiehet peittää. Pallon ottaa Tuomainen. Pesonen vääntää siellä vimmatusti.
Mutta peli jatkuu siinä ei sen kummempaan. Nyt Pesosella on siellä jo painiotteetkin. Ville, nyt on kyllä väärä laji kyseessä. Tämähän on salibändiä. Mutta leikkimielisesti hän tuosta menee, ei mitään jäähyjä tai muuta. 8 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä ja numerot 1-3. Kiista pallolla jatkuu peli, 8 sekuntia tosiaan ensimmäistä erää jäljellä ja Koponen ja Tolonen vastakkain tuossa aloituksessa. Pelimiehet purkaa velhojen puolustusalueelle. Ensimmäinen erä päättyy numeroissa 1-3. Käydään äkkiä läpi vielä nuo tilastomerkinnät. Eli aivan ottelun alussa ajassa 1.55. Jarkko Leppälä vei pelimiehet 1-0 johtoon. 4.08 ajassa 2-0 maalintekijänä Mikko Malin. Velhot kavensi 8.22 1-2. Tomi Krön oli maalintekijänä ja sitten numeroiksi 3-1 Tommi Juvaani teki ylivoimamaalin peliajassa 15.43. Tuo oli siis ylivoimamaali. Janne Miettinen ehti istua jäähyllä vain 8 sekuntia. Uskotko Mika nyt, että tuleeko miten kovia muutoksia erätauolla nyt velhoilla? En usko, että vielä tässä vaiheessa tulee sen suurempia muutoksia. Että varmaan lähdetään samalla kokoonpanolla vielä toiseen erään. Ja tosiaan vain yksi rangaistus tuli tässä ensimmäisessä erässä, joten ei kovinkaan paljon noita tilastomerkintöjä. Ja me palaamme kuvaan toisen erän alkaessa. Tervetuloa hyvät katsojat takaisin tänne Pohjantien koululle. Ensimmäinen erätauko on ohi ja pelinumerot ovat siis 1-3 tässä erittäin tärkeässä Divarin karsintaottelussa. Kuopion Velhot, pelimiehet Oulusta. Siellä velhojen joukkue on nyt erätauon ajan pohtinut, että kuinka peli saataisiin tasoihin. Kommentaattorina meillä velhoista pelaaja Mika Häkkinen. Uskotko nyt, että kuinka kovat paineet joukkueella tällä hetkellä on? On ne kovat, vaikka se ei ehkä ulospäin juurikaan näy, mutta kyllä se jokaisen pelaajan päässä tuntuu. Siitä ei ehkä puhuta, eikä niin yritetä ajatellakaan, mutta kyllä ne tuntuu. Aivan varmasti. Ja nyt todellakin toisen erän alku on yhtä tärkeä kuin ensimmäisen erän alku, että se varmasti näyttää tämän ottelun suunnan. Katsotaanpa nyt, onko siellä mitään muutoksia tullut. Ei ainakaan avaus. Ei ainakaan tässä avauskentällisessä samat miehet siellä ovat. Kenttäpuoliskojahan tässä salibändistä tuttuun tyyliin jälleen vaihdettiin. Ja siinä vaihdetaan jo heti pelaajia, kun 26 sekuntia on ottelun toista erää pelattu. Kuopion Velhot on tällä kaudella, jos hieman noita tilastoja vielä katsellaan, niin yhden maalin voittoja on tullut 3 ja samoin yhden maalin tappioita 3. Suurin tappio on 1-7 ja suurin voitto oli tuo meidän edellinen salibändin TV-ottelumme. Silloinhan Lahti kaatui numeroin 11-3. Jatkoaika voittoja Velhot on ottanut kauden aikana 2 ja jatkoajalla ei yhtään tappiota, joten tämä näyttää velholaisittain ihan positiiviselta. Palloa tuo ylös Anssi Koponen. Pekka Noponen maalin takana. Pudottaa tuohon Tihoselle, mutta sen saa pelimiehet katkaistua. Tiihonen taistelee siinä, mutta saa kuin saakin pallon itselleen. Ja jälleen vaihtaa Velhot pelaajia. Ossi Tuomainen heittää Pesoselle pitkän pystysyötön. Pelkonen olisi tuolla maalilla. Ville kääntää keskelle. Janne Miettinen. Ossi Tuomainen, Pesonen,
Harhauttelee siinä. Malmihuhta on siellä pallossa. Tiukkaa vääntöä nyt tuolla kulmassa. Ja siitä velhoille sisäänlyönti. Nyt on hyvää painostusta ollut tässä tuo vaihto. Miettinen pääsee siitä laukomaan. Pesonen. Mylly jo heittää tuonne toiselle puolelle. Ja siitä lähtee nyt pelimiehet rakentamaan, mutta pallo kimpoaa tuonne yli kaukalon ja pelimiehille sisäänlyönti. Jälleen vaihdetaan pelaajia. Velhojen maalissa Tuure Kinnunen on saanut olla varsin rauhassa nyt tämän toisen erän ensimmäiset 2,5 minuuttia. Mitään pahoja tilanteita ei ole vielä tullut. Pitkä heitto ja siitä tulee velhoille sisäänlyönti. Anssi Koponen antaa siinä Leo Lyytiselle. Lyytinen takaisin Koposelle ja nyt siinä kikkaillaan edes taas. Tässä katsomon puolella Tiihonen, Lyytinen. Oi, siitä vaarallinen syöttö. Tiihonen saa kuitenkin pallon. Ja siitä velhoille sisäänlyönti. Ja sieltä kaukalon aivan reunastahan se pitää antaa. Pallon takana on Anssi Koponen. Noponen kiertää ja vetää, mutta puolustusmuuri peittää. Hyvä yritys kuitenkin velhoilta jälleen. Juuri näinkin hyvistä vapaaripaikoista pitäisi kyllä saada sitten palloa enemmän pelattua maalille ja suoraan maalivahdin torjuttaviksi tai ehkä jopa maaliin meneviksi. Liian paljon jää kuitenkin peittoon. Kyllä, mutta vanha totuushan on se, että täältä selostamosta on aina hyvä näitä ohjeita antaa tuonne kentälle ja se sitten tuolla kenttätasolla tilanne on vähän eri. Kyllä. Mutta eihän maaleja tietysti voi tulla, jos ei laukauksia tule. Grön heittää pitkän Pelkoselle. Pelkonen kääntää jälleen Pesosella erittäin hyvä paikka, mutta pallo kimpoaa tuonne päätyseinään ja siitä pelimiehet pelastuu nyt takaiskulta. Kyllä velhoilla on tuollaista hyvää yritystä nyt vielä. Missään tapauksessa peliä ei ole vielä luovutettu, niin kuin ei tietenkään pidäkään. Maalivahti Ollikainen avaa heitolla tuohon keskelle, pallon ottaa Tomi Grön. Siitä hyvä kääntö pelimiehiltä. Paha tilanne, mutta onneksi velhojen puolustus tuon katkaisee. Miettinen. Ja siitä tulee nyt rangaistus. Peliajassa 24-41. Pelimiesten numero 22 Kai Pietilä saa 2-minuuttisen. Se onkin pelimiehille ensimmäinen rangaistus tässä ottelussa, joten velhot pääsee nyt testaamaan, kuinka mahtaa ylivoimapeli sujua. Miten paljon, Mika, joukkue on nyt tässä viime aikoina ylivoimapeliä harjoitellut, mitä arvelet? Kyllä ylivoimaa harjoitellaan, tai ollaan harjoiteltu koko kauden todella paljon lähes jokaisessa harjoituksessa. Ja kyllä sitten osoittanutkin, että niistä tulee hyvällä prosentilla maaleja ja todella tärkeä ase meille. Pallo on pelissä. Mika Tiihonen, Ville Pesonen. Pesonen, mutta menettää pahasti siinä. Taisi Villellä nyt näkyä että tuo maila ei ole ihan tuttu. Tiihonen. Miettinen. Nyt herää jo kuopiolaisyleisökin kannustamaan. Velhoja. Rauhassa hakee velhot nyt tilannetta. Grön. Tää päätyyn. Miettiselle.
Siinä haettiin Pesosta takatolpalta, mutta ei aivan onnistunut tuo kuvio. Grön. Pesonen, mutta pelimiehet katkaisee tuon. Pesonen saa kuitenkin pidettyä pallon velhoilla. Grön, mutta puolustusmuuri peittää tuon. Jälleen pallo pysyy kuitenkin velhoilla. Miettinen. Tiihonen. Grön. Pesoselle ja pallo pomppii vaarallisesti tuossa pelimiesten maalin edessä. Ja pallo katsomoon siitä. Hyvin haki velhot siinä tilannetta. Ja jälleen on tulossa pelimiehille rangaistus. Grön ampuu reilusti ohi maalin. Ja siitä nyt pelimiehille tosiaan toinen rangaistus. Numero 7, Petri Mattila, ajassa 25-55. Saa 2-minuuttisen. Ja tuota edellistä rangaistusta on jäljellä vielä 46 sekuntia, joten nyt on velhoilla kyllä aivan kerrassa loistava paikka päästä ylivoimaa 5-3 vastaan pelaamaan. Kyllä nyt olisi erittäin tärkeää saada onnistuminen tähän. Aikaa on tosiaan reilusti yli puoli minuuttia 5-3 vastaan, joten hyvin tuosta ehditään saada tuo pakkopeli pyörimään. Nyt tarvittaisiin kyllä yleisön kannustustakin vähän enemmän kuin mitä täällä on Pohjantiellä totuttu kuulemaan. Sama ylivoimakenttä velhoilta jatkaa. Ja kiistapallolla tuolta kulmasta lähdetään peliä jatkamaan. Malmihuhta saa sitä pelimiestä runnoa siellä. Mietti sen nurin. Pallo nopeasti peliin. Tiihonen. Pesonen, mutta hyvin peittää siinä. Tuomikoski peitti hienosti tuon Pesosen laukauksen. Miettinen ja Miettinen ampuu maalin. Loistavaa Janne Miettinen. Ajassa 26-13. Velhot kaventaa numeroiksi 2-3. Eli siinä ehti 18 sekuntia mennä tuota ylivoimaa 5-3 vastaan, kun verkko maalivahti Vesa Ollikaisen takana heilahti. Ja pelinumerot nyt siis taululla. Kohta kunhan sen tuo toimitsijat sen muuttavat, niin 2-3. Nyt on jälleen uusi peli edessä. Kyllä. Tuttu parivaljakko vielä tuon maalin takana koko tältä kaudelta. Kyllä se Pesonen Miettinen kuvio on hyvin kyllä tulosta tehnyt. Siinä Miettiselle kyllä erittäin, voi sanoa, kauden tärkein maali tässä vaiheessa. Velhot pysyy vielä hyvin tässä ottelussa mukana ja ylivoima jatkuu edelleen. Grön. Ja sieltä tulee tasoitus. Loistavaa, kerrassa hienoa nousua nyt velhoilta. 26-34. Pekka Noponen tasoittaa 3-3 tuosta keskeltä. Aivan kerrassa hienoa, että nyt saatiin pelitasoihin. Mutta muistetaan jälleen, että nyt lähdetään sitten 0-0 numeroista tavallaan. Aivan. Ja tässä on juuri se, mistä puhuttiin. Puolen minuutin aikana 2 maalia. Voi tehdä ottelusta suuntaan sun toiseen. Joo, siinä ei mennyt puoltakaan minuuttia tarkkoja, jos ollaan, niin 21 sekuntia aivan ehti kulua. Muistaakseni velhojen 2 nopeinta maalia, mitä takavuosina yhdessä TV-ottelussa oli, niin siinä velhot teki 6 sekunnissa 2 maalia, joten sitä nopeammin ei kyllä, täytyy olla jo tuuriakin, jos sitä nopeammin 2 maalia saa tehtyä. Pesoselle tuli syöttöpiste myös tuohon 3-3 tasoitukseen, joten hänellä Villellä tehoja nyt jo 0+2. Janne Miettisellä 1+1 tällä hetkellä. Siinä velhojen tehomiehet tähän mennessä tänään. Vaikuttaako tämä velhojen nopea kavennus ja tasoitus nyt sitten jollain tavoin pelimiesten systeemi, mitä uskot, tuleeko muutoksia mahdollisesti? Pelimiehillä tuskin, en usko. Siinä Kinnuselta erittäin tärkeä torjunta, niin jatka vaan.
ehkä hieman tällaiset nopeat tasoitukset, niin niistä on tietysti rankka nousta, mutta peli ei ole vielä puolivälissä ja pakko on pelimiestenkin pitää pää pystyssä, jos tässä yritetään voittoa ottaa. Toisin taas velhoilla vaikea tilanne, että nopeasti noustaan tasoihin, hyvän olon tunne voi kostautua. Kyllä, nyt olisi erittäin tärkeää, että peli saataisiin pysymään. Ja siinä tulee maali. Näin siinä tapahtuu. Aivan ihmeellisesti pallo pyöri tuossa. Tilanne oli oikeastaan ohi ja sitten se yhtäkkiä onkin sillä Kinnusen selän takana. 27-51. Jälleen muutos tuonne maalin merkintöihin numeroiksi 3-4. Maalintekijä taisi olla nyt, oliko se numero 9 Jussi Tolonen, kyllä. Erittäin nopeasti tässä salibändissä kyllä nämä tilanteet muuttuvat. Nyt tässä on vajaassa 2 minuutissa tullut 3 maalia, joten vaikka nuo 2 edellistä ottelua eivät mitään maalikarkeloita olleetkaan, niin tässä nyt taitaa kyllä tällä vauhdilla toistakymmentä maalia tulee. Kyllä tällä vauhdilla, joo. Toivotaan kuitenkin, että ei tulisi, koska sitten tämä on kyllä aika arpapeliä, jos maaleja alkaa tulla puoleen sun toiseen tällä tahdilla. Rivit pitäisi saada kuntoon ja nopeasti. Ossi Tuomainen heittää pitkän Janne Miettiselle. Pesonen. Maalivahti Ollikainen katkaisee hyvin tuo ja nopea avaus sen kesken. Erinomainen avaus, mutta vähän menee yli tuo nosto. Siinä oli erittäin hyvä tilanne. Petteri Peltoniemi pääsi siinä yrittämään maalia, mutta nosti pallon yli maali. Siinä olisi maalivahti Vesa Ollikainen saanut kyllä syöttöpisteen, jos tuosta olisi pelimiehet maalinteossa onnistunut. Tuomareilla ottelu on pysynyt varsin hyvin hallinnassa, 2 rangaistusta tähän mennessä tullut, joten varsin siistinä ottelu on pysynyt, kun kuitenkin otetaan huomioon, että panos on kova. Kyllä molemmat joukkueet ainakin vielä tässä vaiheessa on keskittynyt ihan täysin pelaamiseen ja saamaan tuota palloa maaliin. Siinä molemmat joukkueet on kyllä onnistunut. Sikailu on jätetty nyt toiselle. Toivottavasti se tästä ottelusta pois jääkin. Mukavampihan näitä pelejä on katsoa ja selostaa, kun siellä kentällä keskitytään olennaiseen asiaan. Kohta on jo toisen erän puoliväli, reilut 9 minuuttia toista erää pelattu ja numerot ovat siis 3-4. Nyt sieltä saa Velhot vaparin tuolta kulmapisteestä. Mika Tiihonen. Kovaa myllytystä siellä pelimiesten maalilla. Ja Noponen siellä saa vähän tälliä, mutta siitä ei sen ihmeempää. Jälleen pallo tuonne Velhojen puolustusalueelle. Kyllä siinä oululaiset ottivat pelin maali edestä pois ihan totaalisesti, niin kuin pitääkin. Velhot peittää tuon laukauksen. Maalivahti Tuure Kinnunen katkaisee hyvin tuonne. Nyt jälleen pitäisi rauhoittaa tilannetta, antaa maalin taakse Anssi Koposelle. Tomi Grön. Grön antaa toiselle puolelle Ossi Tuomaiselle ja nyt jälleen suvantovaihe ottelussa. Velhot lähtee rauhassa rakentamaan Pelkoselle päätyyn. Malmi Huhta siellä jälleen pyörittelee ja pelimiehet vaihtaa siinä tuoretta voimaa kentälle. Grön taistelee siinä Tolosta vastaan.
Ja siitä tulee pelimiehille vapari. Nyt seuraava maalin merkitys voi olla melkoisen suuri ottelussa. Jos pelimiehet onnistuu jälleen 2 maalin johtoon pääsemään, niin siitä on velhojen paha nousta. Kyllä se on totta. Aletaan puhua jo koko ottelun kokonaismaalimäärästä, juuri niitä, mitä ottelut yleensä päättyvät. Että keskiarvollisestikin todella tärkeä maali, mikä seuraavaksi tulee. Kuopiolaisittain me tietysti toivomme, että se heilahtaa tuolla pelimiesten maalissa, mutta sitähän ei ikinä tiedä. Kinnunen avaa sitä pitkällä heitolla ja siitä tulee velhoille vapari. Selvä korkea maila. Pallon taakse menee Anssi Koponen. Siitä hyvä. Ja pallo menee tuonne. Ei pysy kuin pysykin kentällä. Anssi Koponen. Peltoniemi häntä vastassa ja nyt pallossa jo Lyytinen. Antaa Tiihoselle. Tiihonen siellä kulmassa kamppailee 2 pelimiesten pelaajaa vastaan ja nyt siellä jo kaukalokin menee vähän kasaan. Ja tuomari näyttää, että aika poikki. Ottelun puoliväli on jo ylitetty 32-15 tällä hetkellä pelikello näyttää. Ja numerot edelleen siis 3-4. Pelimiesten joukkueen vieraspelitilastoa, jos tältä kaudelta katsotaan, niin 6 voittoa, 1 tasuri ja 4 tappiota. Maalisuhde 41-39, joten varsin vähämaalisia ovat nuo pelimiesten vierasottelut olleet. Sitten jos velhojen kotiotteluja katsotaan, johon tässä on mukana ykkösdivisionan runkosarja ja sitten tuo alempi jatkosarja. 13 ottelua, 5 voittoa, 2 tasuria ja 6 tappiota. Vieraissa velhoilla ei sitä vastaan tällä kaudella kyllä kulkenut kovinkaan hyvin. 14 pelistä vain 3 voittoa ja 1 tasuri ja sitten 10 tappiota. Ilmeisesti vieraspelit ovat tältä Kuopiosta käsin kuitenkin varsin hankalia, kun pelimatkat ovat melkoisen pitkiä ja se on aina kuitenkin vieraskaukalo. Kyllä, pitkä pelimatka ja vieraskaukalo se on. Ja sanotaan vielä, että tällä kaudella nuori joukkue, että se on ollut suurimmat syyt. Vieraspeleissä ollaan vähän sitten vieraskoreita. Onko sinusta yleisön tuella esimerkiksi täällä Pohjantiellä nyt kotiottelussa, miten paljon se antaa voimia, jos niin yleisö hyvin kannustaa? Kyllä sillä on merkitystä, vaikka ei kannustaisikaan. Se on aina semmoinen olo, että kun se on kotikaupungista, ne on tulleet katsomaan juuri meidän peliä eikä sitä vastustajan peliä, niin kyllä se läsnäolokin auttaa jo huomattavasti. Velhojen kotipelejä tällä kaudella on seurannut tuollaiset noin 100-150 katsojaa per peli, joten lisääkin tänne Pohjantien koululle kyllä ehdottomasti sopisi, mutta niin tuo katsojan määrä on tässä nyt viimeiset 2-3 kautta kyllä hyvin vakiona pysynyt. Velhojen yleisöennätys on joulukuulta 1998, silloinhan tuota kapinottelua Viikinkejä vastaan oli seuraamassa täällä. Taisipa olla peräti yli 500 katsojaa ja silloinhan tunnelma oli kyllä kerrassa huikea. Sen varmasti kaikki ne muistavat, jotka silloin täällä paikalla olivat. Ottelussahan velhot silloin kyllä kärsi tappion, mutta niin hyvä muisto siitä jäi. 14 minuuttia kohta pelattu toista erää ja nyt velhot jälleen tuolla hyökkäysalueella maali ja pallon takana on. Koponen pääsi vetämään, mutta hivenen takakulmasta ohi meni tuo laukaus. Punkki heittää siihen keskelle ja puolustajasta pomppasi maalivahti Ollikaiselle. Ollikainen heittää jälleen pitkän päätyyn. Lyytinen Tolosta vastaan. Nyt siinä pelimiehet erittäin nopeasti pyöritti hyvän maalitilanteen, mutta velhot selvisi vielä säikähdyksellä. Koponen. Velhot vaihtaa rauhassa nyt siellä tuoretta voimaa jälleen kentälle. Pelkonen. Koponen. Ja maalivahti Tuure Kinnunen avaa heitolla keskelle. Janne Miettinen. Mutta Ollikainen katkaisee hyvin tuon. Ja siitä maalivahdille kyllä tuli melkein tuli jo maali, mutta kuitenkin vielä velhot ei onnistunut. Grön antaa Miettiselle. Tuon onnistuu pelimiehet katkaisemaan.
Tuomikoski sai siinä mailansa väliin. Ja velhoille tulee vapari siitä. Nyt peli on selvästi rauhoittanut tuosta, kun nopeassa tahdissa tuli 3 maalia, niin tässä on pelattu jo reilut 7 minuuttia ilman maalia. Noponen kiertää ja aivan loistava laukaus! Pekka Noponen pamauttaa tuonne vasempaan yläkulmaan. Peliajassa 35-23. Jälleen numerot ovat tasana 4-4. Maalintekijänä velhojen Pekka Noponen. Noponen on kyllä tällä kaudella noussut suureen rooliin tässä velhojen joukkueessa. Hänellä nimittäin tehoja ykkösdivarin runkosarjassa ja sitten tuossa alemmassa jatkosarjassa yhteensä 14+6 ja nyt tänään Pekalle jo toinen maali. Hieno laukaus. Kyllä oli aivan loistava. Pekka on varsinkin nyt viime peleissä kevään lähestyessä maaleja on ruvennut tulemaan varsin hienoja kotiotteluja esimerkiksi. Kyllä, muistamme tuon edellisen TV-ottelun. Siinähän taisi tulla Pekalle 3+2 tehot, jos en nyt aivan väärin muista. Kyllä, hattutemppu siellä taisi silloin viimeksi tulla. Nyt Kinnuselle jälleen tärkeä torjunta siinä. Nyt velhot onkin vähän rauhoittanut maalin jälkeen tilannetta. Haapalainen ja Henri Tuhkanen ovat tulleet tämän vaihdon pelaamaan, että siellä nämä runkomiehet saavat hieman lepoaikaa. Kyllä tässä tulee huikea 3. erä, jos näissä numeroissa nyt erätauolle lähdetään. Aivan varmasti. Jälleen Kinnuselta hyvä torjuntapallo tuonne päätyyn. Toisen erän loppu tulisi pelata erittäin varmaa peliä. Maalia ei saisi päästää. Kyllä, reilut 3,5 minuuttia vielä tätä ottelun toista erää jäljellä ja pallo on nyt tuolla velhojen puolustusalueella. Pelimiehet hakee jälleen sieltä johtomaalia. Janne Miettinen. Tomi Grön. Grön nostaa rauhansa Kinnuselle ja siitä jälleen, mutta tuo Tuuren heitto menee nyt kaukalon reunuksen yli ja pelimiehet saa siitä sisään lyönnin. Jälleen Pesonen erittäin hyvin siinä saa pallon, pudottaa Tuomaiselle. Tuomainen antaa Pesoselle takaisin. Nyt on velhoilla kyllä henki päällä tässä pelissä. Miettinen antaa Tuomaiselle ja Tuomainen laukoo, mutta siinä pelimiesten puolustus selvitti tuon tilanteen. Tuomikoski, maalivahti Ollikainen antaa Malmihuhdalle ja jälleen pelimiehet lähtee Myllyojaa laukoon, mutta tuon katkaisee Grön ja näin joukkueet vaihtavat jälleen uusia miehiä kentälle. 2,5 minuuttia vielä toista erää jäljellä. Mikko Lassila, Tuomo Pylkäs. Pylkäs heittää päätyyn. Petteri Peltoniemi on siellä. Leo Lyyttinen häntä ahdistaa. Tuo pysähtyy tuohon muuriin. Koponen antaa Lyytiselle rauhassa. Koponen. Lyytinen nyt kyllä erittäin tärkeät minuutit tässä toisen erän lopulla. Punkki. Noponen menee tuon pallon perään. Siitä ei sen kummempaa palloa. On siellä vielä pelattavissa kulmassa. Tiukkaa vääntöä. Tiihonen saa pallon. Kyllä, Tiihonen ottaa siitä esimerkillisesti tuon. Koponen pudottaa rauhassa Lyytiselle. Lyytinen kiertää rauhassa alaspäin ja antaa takaisin Koposelle. Janne Miettinen, jälleen velhot vaihtaa siinä uusia miehiä kentälle. Pesonen. Ja tuo pallo menee tuonne katsomon puolelle. Toisen erän viimeinen peliminuutti alkaa. Siinä Miettinen yrittää muutaman metrin varastaa
No siinäkin muutama sekunti jälleen kuluu Grön. Nyt epäonnistui Gröniltä tuo, mutta Pesonen ottaa pallon. Jälleen velhoille sisäänlyönti. Pesonen. Pelkonen ja Pesonen siellä. Pesonen hankkii velhoille vaparin. Ja nyt velhot rauhoittaa, puoli minuuttia toista erää jäljellä. Eipä taida nyt tässä enää maaliverkot heilahdella, jos ei mitään ihmeitä tapahdu. Noponen on sillä maali edessä kärkkymässä. Matti Punkki pudottaa rauhassa Koposelle. Koponen antaa Lyytiselle. Tiihonen pitää palloa rauhassa tuolla Matti Punkki. Ja näin soi summeri jälleen. 2 erää on pelattu ja numerot ovat 4-4. Tämä toinen erähän oli varsin vauhdikas. Tässä velhot Janne Miettinen kavensi 2-3, kun reilut 6 minuuttia oli pelattu. Sitten Pekka Noponen tasoitti 3-3. Noilla maaleilla oli eroa vain 21 sekuntia. Molemmat olivat siis ylivoimamaaleja. Sitten 27-51 pelimiehet jälleen 4-3 johtoon. Jussi Tolonen maalasi silloin ja sitten toisen erän loppupuolella ajassa 35-23 Pekka Noponen teki numeroiksi 4-4. Joten velhot voitti tämän toisen erän maalein 3-1. Nyt jos tämä tahti jatkuu, niin peli päättyy kuopiolaisittain hyvin. Mitä arvelet, mitä tuolla velhojen pukukoppissa nyt tässä toisella erätauolla, mihin siellä panostetaan ja mitä puhutaan? Siellä varmaan panostetaan tällaiseen, että ajatus pysyisi kasassa ja peli pysyisi oman tasoisena ja ennen kaikkea pyrittäisi omaa suoritukseen sitä kautta onnistumisiin, niin kuin tässä toisen erän lopulla tapahtuikin. Että tätä samaa täytyy jatkaa. Tietysti 4-4 tilanne on molemmille stressaava. Se on vähän kuin 0-0 lähtisi aivan uuteen peliin. Huikea kolmas erä on odotettavissa ja me palaamme kuvaan sitten, kun tuo erätauko on pidetty. Miehet Oulu-pelissä on hetken kuluttua alkamassa. Joukkueet ovat tulleet jo kentälle ja numeroissa 4-4 jatketaan siis tätä jännitysottelua. Todella jännittävät tunnelmat on myös tällä selostamossa. Mika, miltä näyttää nyt? Uskaltaako tässä vaiheessa veikata, miten tässä pelissä käy? Ei uskalla kyllä sanoa vielä yhtään mitään. Että alku näyttää. Se on minun mielipide, että erän alku ratkaisee tämän matsin. Se selviää siis aivan lähiminuuttien aikana, mikä on Kuopion velhojen sarjataso nyt sitten ensi kaudella. Velhothan pelaa nyt 4. kautta ykkösdivisioonassa. Paras sijoitus on 3 vuoden takaa. Silloin joukkue oli ykkösdivarissa 5. Aiemminhan joukkue on karsinut ensimmäisellä kaudella 97-98. Silloin myös velhot varmisti paikkansa karsinnan kautta. Silloin vastassa oli tuo Kirkkonummen Rangers, mutta nyt peli on siis hyvässä vauhdissa. Viimeiset 20 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Ville Pesonen. Jos tässä otteluaikana nyt uusia katsojia on kanavalle tullut, niin kerrotaan vielä se, että tosiaan ottelun voittaja pelaa ensi kaudella ykkösdivisioonassa ja häviäjä kakkosdivisioonassa. Velhojen vastustaja keltapaitainen Pelimiehet Oulusta sijoittui 2./4. lohkossa 2. ja pääsi sitä kautta tähän divarin karsintaan. Pelimiesten joukkue pelasi viime kaudella vielä Olssin kakkosjoukkueena ja joukkue asetti jo syksyllä selkeän tavoitteen, että sarjan nousu on tultava. Siinä Noposella erittäin hyvä paikka, mutta Ollikainen torjui. Siinä maali jo roikkui ilmassa, mutta Ollikainen pelimiesten maalissa vielä piti joukkueensa pelissä mukana. Jälleen voi sanoa, että oi jospa olisi maali siitä tullut. Aivan, siinä oli hattutemppu enemmän kuin lähellä.
meinasin jo nousta seisomaan, mutta onneksi nousi. Kyllä vielä tiiviisti täällä pysymme penkeillä, mutta saa nähdä, jos sitten velhot saa noita maaliverkkoja heiluteltua, niin pitää jo seisomatyöläiseksi välillä ruveta. Tolonen ja Tuomainen siellä vastakkain. Erittäin hyvin Tolonen heitti tuohon maalille. Mutta nyt on velhoillakin kyllä, niin koko joukkue taistelee erittäin hienosti. Tolonen siellä pudottaa alaspäin. Pesonen ja Pelkonen siinä velholaisista karvaamassa. Ronkainen pudottaa alaspäin Pietilälle ja Pelkonen menee kärppänä siinä karvaamaan ja pelimiehille vapari. Malmihuhta antaa rauhassa tuohon pallo jo sinne velhojen puolustusalueelle. Koponen ja velhoille siitä sisään lyönti. Kyllä nyt varmaan on selvää, että velhot niin kahdella kentällä vetää tämän lopun, että nuo Haapalaisen Sami ja Henri Tuhkanen eivät pahemmin kentälle pääse. Kyllä se näyttää siltä, että kahdella kentällä pelataan loppuaika ja yritetään päästä hyvin peliin mukaan. Jokaisella miehellä. Tiihonen, siellä kaksi pelimiestä vastassa. Punkki harhauttelee maalin takana. Siitä Tiihonen pääsee laukomaan. Jälleen tulee pelimiehet. Peltoniemi ampuu, mutta tuo laukaus kimpoaa tuonne pois kaukalosta ja jälleen vaihdetaan miehityksiä. Runsaat 3 minuuttia ottelun kolmatta erää pelattu ja tässä kolmannessa erässä ei vielä yhtään tilasta merkintää. Miettinen peittää hyvin tuon laukauksen ja se kimpoaa Grönin mailasta tuonne velhojen vaihtoation. Tommi Juvani vanhan aikaista yrittää siitä pelimiesten Petri Mattila, mutta siitä velhot selviää vielä säikähdyksellä. Grön. Ossi Tuomainen. Pesosen nosto menee tuonne pelimiesten vaihtoaitioon. Jälleen vaihdetaan miehiä. Lyhyttä vaihtoa nyt joukkueet tuntuvat pelaavan. Anssi Koponen. Lyytinen tuo vauhdilla ylös. Tavoittelee Punkkia. Punkki siinä erittäin hienosti nosti tuohon maalille. Ja se tulee pelimiehille tuosta sisäänlyönti. Yleisökin on nyt varsin hiljaa ja odottavaisina, mitä tässä seuraavaksi tulee tapahtumaan. Harvoinpa on velhojen peleissä näin jännittävä tunnelma kyllä ollut. Itsekin tässä jo useamman vuoden ajan näitä pelejä tullut seurattua ja niin varmasti jännittävin ottelu nyt kyllä moneen vuoteen, mitä täällä Kuopiossa on pelattu. Ossi Tuomainen tuo vauhdilla palloa ylös, antaa Grönille. Grön tavoittelee Pesosta. Pallon ottaa kuitenkin Pietilä, Pesonen ja Miettinen siellä velholaisista karvaamassa. Pietilä antaa Ronkaiselle tuohon. Miettinen on siinä velhoista ylimpänä karvaajana. Ronkainen tavoittelee siitä. Saa pallon takaisin. Kärnä, mutta tuo ottaa Koponen pois, näin pallon saa Miettinen. Antaa rauhassa maalin taakse. Ronkainen. Leo Lyytinen ottaa tuon pallon. Pahasti pomppii nyt siinä. Matti Punkki tulee ja selvittää tilanteen. Ja siinä jälleen Ollikaiselta hieno torjunta. Punkin laukaus oli yllättävän, ei mikään kovaa, mutta kuitenkin paha laukaus. Ja hyvin maalivahti tuon pelasti. Se ilmeisesti tuli puolustajan jaloista niin, että se oli vaikea torjuttava loppujen lopuksi. Kyllä, kimposi jotenkin. Velhoilla nyt jo 2 hyvää maalipaikkaa ollut tässä kolmannessa erässä. Ture Kinnunen tuolla velhojen maalissa on saanut olla kyllä varsin rauhassa.
Nythän jos tämä peli on varsinaisen peliajan jälkeen tasanumeroissa, niin pelataan 10 minuutin jatkoaika äkkikuolemasysteemillä. Ja mikäli 10 minuutin jatkoajan jälkeen ei maaleja tai maalia ole tullut, niin sitten on edessä rangaistuslaukauskilpailu. Malmihuhta. Mihuta antaa tuon keskelle Mikko Malin. Erittäin hyvin nyt velhoilla tuo puolustus pelaa. Laukauksia peitetään. Ja siinä Mattila tönäisi Lyytisen nurin ja velhot saa siitä vaparin. Grön, Tuomainen Grön. Grön antaa Pesoselle ja siellä nyt tuomarikin on vähän edessä. Hyvin pyörii nyt jälleen veloilla Miettinen maalin takana. Tuomainen. Miettinen. Mutta tuon saa Malmihuuta katkaistua. Mattila tuon tuosta keskeltä. Jälleen Kinnuselta hyvä torjunta. Leo Lyytinen. Koponen heittää tuonne ja pallo menee pelimiesten vaihtoaitioon. Reilut 7 minuuttia jo kolmatta erää pelattu ja erittäin odottavaa on nyt tunnelma täällä Pohjantien koululla. Kolmannessa erässä ei vielä mitään tilastomerkintöjä ole tullut. Ja nyt ei voi muuta sanoa kuin, että kyllä seuraavan maalin merkitys, niin se on aivan huikea. Kyllä, ja sen tietää tällä hetkellä ihan selvästi pelaajatkin. Pelataan todella tarkkaa peliä. Karvataan viimeiseen asti, yritetään peittää vastustajan laukaukset. Jälleen pallo pelissä. Noponen, sillä Tolonen. Koponen peittämässä siinä, nyt pääsee jälleen pelimiehet vaarallisesti pyörittämään. Hyvä kääntö sinne, tavoiteltiin Tolosta. Tuomikoski heitti siinä hyvin Toloselle ja nyt Tolonen yrittää antaa tuohon maaliin eteen. Siellä on Koponen ja Lyytinen pakkeena ja Kinnunen korjaa pallon. Siitä saa vaan velhot vaparin estäminen oli tuossa tuo pelimiesten rike. Pelkonen. Pesonen ampuu tolppaan. Se oli jo toinen tolppa Villeltä tänään. Nyt on molempia tolppia kokeiltu kerran, joten jospa nyt seuraava kuti menisi jo sitten tuonne maalipuiden väliin. Tuomari oli siinä erittäin hyvin kyllä sijoittunut. Siinä Grön menetti vaarallisesti. Paikkoja on puolin sun toisin. Täällä alkaa jo pulssi hieman nousta rauhallisemmallakin henkilöllä. Koponen heittää pitkän. Malmihuhta ottaa oululaisista tuon pallon. Jäähy tulee. Tiihoselle. Tiihoselle kyllä. Velhojen pelaaja valmentaja Mika Tiihonen. 2-minuuttinen ajassa 49.02. Se oli kyllä turha jäähy nyt tässä vaiheessa peliä, kun pelimiehet onnistui jo tuossa ensimmäisessä erässä ylivoimalla heti maalin tekemään. Siinä ei silloin ehtinyt kulua kuin 8 sekuntia, kun verkko höilähti Kinnusen selän takana, mutta nyt täytyy toivoa, että tästä selvitään. Ylivoimathan tässä on käytetty erittäin hyvin tässä ottelussa. Velhot onnistui käyttämään nuo 2 ylivoimamaalia onnistui tekemään, kun pelimiehillä 2 minuuttista ollut, mutta nyt jännityksellä odotamme, mitä tässä tapahtuu. Mailan painamisesta tuli tuo rangaistus. Nyt tällä jo vähälukuinen oululaisyleisökin herää ja kannustusta tulee, mutta saapa nähdä, tuleeko maalia. Velhoilta tilannetta purkamassa Grön, Miettinen, Tuomainen ja Pelkonen. Puoli minuuttia
40 sekuntia jäähyä kulunut ja pelimiehet hakee nyt tuota pakkopelikuviota kuntoon. Yleisö seuraa aivan hiljaa tilannetta. Pietilä. Tolonen pudottaa Tuomikoskelle. Pietilä. Juvani siellä Tuomaista vastaan taistelee. Pallo on pelattavissa. Siitä nyt haetaan veto. Ja siellä pallo pomppii. Voisi sanoa, että Kalkkio pöllähti, mutta ei maalia. Grön peittää hyvin ja Miettinen lyö pallon tuonne pelimiesten puolustusalueelle ja Velhot vaihtaa nopeasti siinä uuden nelikon kentälle. Puoli minuuttia vielä rangaistusta tosiaan jäljellä ja vaarallisesti pyörii pelimiesten peli nyt. Pietilä. Siellä on maalilla Tolonen aivan vapaana. Nyt tilanne rauhoittuu. Henri Tuhkanen on tullut nyt tähän alivoimaan 4. pelaajaksi. Koponen peittää hyvin tuon. 10 sekuntia jäähyä jäljellä ja nyt olisi erittäin tärkeää selvittää vielä tämä tilanne tästä. Tolonen pudottaa jälleen alaspäin. Tuomikoski antaa takaisin Toloselle. Tolonen laukoo ja sinnehän se pallo menee. Ajassa 51.03. Numeroiksi 4-5 pelimiesten Jussi Tolonen. Eli siinä sekunti ehti mennä. Mika Tiihonen pääsi jo tuolta jäähyaitiosta pois ja ei tullut siis ylivoimamaalia, mutta luonnollisesti niin pahaan paikkaan tuli nyt kyllä tuo maali. 9 minuuttia peliaikaa jäljellä ja numerot siis 4-5. Se oli Toloselle nyt tässä jo toinen maaliottelussa. Lähellä oli, että olisi selvitty. Kyllä. Mutta tällaista urheilu parhaimmillaan. Draamaahan tässä nähdään todella huikeaa jännitystä. Maali tuli juuri sillä kuuluisalla pahimmalla hetkellä, että jäähy on juuri päättynyt. Kyllä paha laukaus oli, ei sitä voi maalivahti Kinnusta missään tapauksessa syyttää, mutta nyt on Velhojen siis pakko tehdä vähintään 1 maali tässä ottelun varsinaisella peliajalla, jotta jatkoajalle päästäisiin. on 45 tosiaan 3. erää pelattu. Peli hyvässä vauhdissa. Noponen tuo palloa ylös. Tiihonen. Leo Lyytinen antaa sinne Matti Punkille. Punkille kyllä. Ja nyt armotonta vääntöä. Missä vaiheessa tässä nyt voisi kuvitella, että aikalisia aletaan ottaa? No ehkä tuossa 15 minuutin kohdilla, jos tilanne on vielä sama, niin kyllä minä alkaisin jo vakavasti harkitsemaan aikalisää ottamista. Mutta pelataanpa nyt rauhoissa tätä peliä, katsotaan kuinka mahtaa käydä. Ja Grön tuo vauhdilla. Antaa Punkilla hyvä paikka, mutta etukulmasta ohi menee tuo laukaus. Jälleen tulee Velhot. Tuomainen kiertää siinä. Ja maalin! Ossi Tuomainen, loistavaa Ossi, loistavaa. Hienoa, todella hienoa. Numeroiksi 5-5. Siinä hyvin hän Ossi kiersi tuosta ja laukoi takakulmaan. Ajassa 52-34. Jälleen numerot tasan 5-5. Siinä kannatti puolustajan ottaa riskiä, yrittää maalia. Kyllä Ossilla on todella hyvä kierto ja nyt se nähtiin. Erittäin tarkka laukaus. Jälleen voi todeta, että siinä tuli Velhojen tähän mennessä kauden tärkein maali. Numeroissa 5-5 siis mennään, kun 7,5 minuuttia ottelua jäljellä. Tietystikään tuohon maaliin ei syöttäjää tullut. Nyt pitäisi kyllä yleisönkin herätä kannustamaan jo Velhoja, sen verran huikeita suorituksia tässä on nähty. Miettinen
Nyt on Henri Tuhkanen tullut jälleen kentälle. Malmi Huhtaa vastaan taistelee siinä ja pelimiehet saa siitä vaparin. Myös Haapalainen on nyt paikkaamassa tätä maalin jälkeistä vaihtoa ja sitten sieltä tuleekin jo tuo vakio kokoonpano kentälle. Siinä annettiin ihan selvästi hengähdystauko näille kahdelle kentälle. Kyllä. Kyllä on kerrassa huikeaa salibändiviihdettä tämä ottelu tarjonnut nyt. Siinä Grön vähän hyppäsi, mutta tuomarit eivät tuohon reagoineet. Tiihonen, Lyytinen, Tuomainen, Kinnunen, Punkki saa tuon pallon, Noponen, mutta menettää. Hieman uhkarohkea kikkailua alkaa oululaisilta. Ja nyt Koponen tuo vauhdilla tuosta antaa Noposelle, mutta hyvin peittää oululaisten puolustus. Siinä oli hyvä tilanne jälleen velhoilla. Tiihonen. Lyytinen olisi aivan vapaana tuolla toisella puolella, saakin pallon. Punkki antaa Koposelle, nyt herää yleisökin jo kannustamaan, hyvin pyörii nyt velhoilla. Tiihonen, Grön, Noponen. Ja pallo menee pois kaukalosta, velhojen sisäänlyönnillä tilanne jatkuu. Nyt jälleen otteluvalmentaja Jouko Turunen antaa lepoaikaa. Tässä ketjussa nyt Janne Miettinen, Henri Tuhkanen ja Sami Haapalainen. Pelkonen ja Pesonen saavat vähän lepoaikaa. Ja Pesonen hyvä, Miettinen tietysti laukoi tuossa, mutta hieman ohi. Hyvä tilanne jälleen. Siitä pelimiehille vapari. Ja aivan pian käynnistyy ottelun 5 viimeistä peliminuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Malmi Huhta. Tuomikoski heittää tuohon Toloselle. Tolonen hakee syöttöpaikkaa, mutta Grön peittää hyvin. Siitä Tuhkaselta hyvä peitto. Hakee vaarallista syöttöä nyt tuosta. Mutta Miettinen tulee ja pelastaa tilanteen. Jälleen vaihtaa velhot pelaajia. Leo Lyytinen. Matti Punkki. Punkki antaa Noposelle. Noponen pudottaa Koposelle. Leo Lyytinen. Nyt pitäisi varmasti kyllä tulla omassa päässä pelata kaikki turhat kikkailut pois varmasti vaan. Lyytinen antaa Noposelle ja siitä tulee velhoille vapari. Jälleen vaihdetaan pelaajia. Kyllä tässä nyt taitaa jatkoaika olla enemmän kuin lähellä. Se pelättyy jatkoaika. Kyllä siinä voi tosiaan puhua elämästä ja kuolemasta, kun toinen joukkue sitten ensi kaudella joutuu kakkosdivisioona pelejä pelaamaan. Grön ottaa tuon pallon, tiukkaa taistelua nyt Haapalainen. Vie vauhdilla palloa ylös, maalivahti Ollikainen. Ronkainen heittää, nyt pelin vauhti nousi selvästi tässä. Ja siitä tulee nyt vapari pelimiehille. Miten valmentaja nyt tässä tilanteessa pystyy rauhoittamaan joukkueen, että viimeiset minuutit tosiaan aivan todella varman päälle otetaan? Esimerkiksi juuri tällaisella, että käyttää vaihdosta otettuja miehiä vuoron perään muutaman pelaajan tauottamiseen ja tätä kautta sitten tuodaan myös sitä rauhallisuutta ja varmuutta. Ottelun 3 viimeistä peliminuuttia ja hyvässä kaudessa nyt vaarallinen avaus tuohon keskelle. Tuomikoski, mutta Koponen ottaa tuon ja lähtee tuomaan vauhdilla ylös. Nyt pitää paikata tuo Koposen nousu ehdottomasti, että sinne ei jää tyhjää paikkaa. Tolonen. Punkki taistelee erittäin hyvin ja Tiihonen ottaa pallon. Jännäksi menee, kyllä tämä menee erittäin jännäksi ja pallo kimpoaa nyt Noposesta yli kaukalon reunuksen ja siitä ei, se meneekin toisinpäin aivan. Siinä oli Noposta, työnnettiin se lästä aivan, vastoin eli vapari tuli siitä. Kyllä.
On siinä pientä epäselvyyttä. Joo, siinä tuomari hyvin rauhoitti tilanteen ja selosti tuon, että työntäminen siinä tosiaan oli, ja miettiä heittää keskelle. Jälleen siinä. Kyllä velhoilla on tässä kolmannessa erässä ollut upeita maalipaikkoja, mutta toistaiseksi vain tuo Ossi Tuomaisen tekemä maali on ainoa velhomaali tässä kolmannessa erässä. Pietilä antaa Ronkaiselle. Ronkainen antaa tuonne keskelle, Grön ottaa pallon, nostailee rauhassa ja pudottaa sitten tuonne Ossi Tuomaiselle. Se oli hyvä rauhoitus. Leo Lyytinen. Anssi Koponen, oi, miten vaarallisesti pomppii, mutta Kinnunen onneksi maalissa ereillä. Kuin myös Ollikainen pelimiesten maalissa ja pudottaa tuohon Ronkaiselle. Malmihuhta on tullut oululaisesta kentälle. Leppälä siinä Malmihuhdan kanssa syöttelee ja tuo laukaus menee. Siitä velhot saa sisään lyönnin. Minuutti 22 sekuntia vielä peliaikaa jäljellä. Pallon takana Anssi Koponen. Koponen antaa Leo Lyytiselle. Lyytinen Matti Punkille. Punkki antaa Tiihoselle. Siinä todella vaarallinen, mutta tuonkin velhot selvittää. Kinnunen ottaa pallon. Viimeinen peliminuutti käynnistyi. Leo Lyytinen. Anssi Koponen. Lyytinen nostaa Kinnuselle. Ja Kinnunen avaa nopeasti Haapalaiselle. Maalin takana on Henri Tuhkanen. Tuhkanen saa vastaansa 2 oululaista. Ja siitä velhoille vapaari. Reilu puoli minuuttia vielä peliaikaa jäljellä. Kyllä tämä jännäksi menee. Nyt alkaa yleisökin jo todella kannustaa. Mikä olisikaan mukavampi tapa kuin tässä viimeisen puolen minuutin aikana saada voittomaali. Tuhkanen, Haapalainen, Grön, Ossi Tuomainen, Tuhkanen, Tuomainen, Grön. Varmasti nyt tämä viimeiset sekunnit vaan Tuomainen, Miettinen. Todella paha laukaus, mutta Ollikainen torjuu vielä pelimiesten maalissa. Ja Kinnunen selvittää tuon. Jatkoajalle mennään, se on selvää. Jatkoajalle mennään numeroissa 5-5. Tilastomerkintöjä kolmannessa erässä 49.02 velhojen Mika Tiihonen 2 minuuttia ja sitten tuosta meni 2 minuuttia ja 1 sekunti, kun pelimiehet meni 5-4 johtoon. Jussi Tolonen oli maalintekijä. Siitä ei sitten kulunutkaan kuin 1,5 minuuttia. Ossi Tuomainen nousi hienosti puolustajan paikalta ja tasoitti numeroiksi 5-5. Ja muita tilastomerkintöjä ei tuossa kolmannessa erässä nähtykään, joten jatkoaika tässä on edessä. 5-5 numerot siis. Mika, miten sinä nyt pelaajan näkökulmasta vetäisit tämä ottelu yhteen tässä vaiheessa? Alussa pelimiehet pääsi jo 2 maalin johtoon, mutta sitten velhot toisessa erässä nousi hyvin peliin mukaan. Sanotaanko, että erittäin tasainen peli on ollut ihan kauttaaltaan, että puolin ja toisin on hyviä paikkoja, maalipaikkoja ollut ja tasaisena peli pysynyt. Tietysti pelimiehillä on nyt hienoinen ylilyöntiasema tähän jatkoajalle lähdettäessä, koska heillä on enemmän pelaajakapasiteettia laittaa tuonne kentälle. Toivotaan edelleen kuopiolaisin silmin, että velhot tämä hoitaisi. Kyllä siellä otteluvalmentaja Jouko Turunen on nyt taktiikkakansion kanssa. Ei tässä nyt varmaan mitään ihmeellisiä ohjeita voi enää antaa, mutta jotainhan siellä on pelaajille. Aivan varmasti. Tosiaan siis 10 minuuttia on tuo jatkoaika äkkikuolemasysteemillä, eli jos siinä nyt maali tulee puoleen tai toiseen, niin
pelikausi päättyy Kuopiossa siihen hetkeen. Mikäli jatkoaika menee tasan maalia ei tule, edessä on sitten ratkaisu rangaistuslaukauksilla. Ja se on kyllä sitten myös sellainen tapa, että eipä voi sitäkään toivoa, että siinä ratkaisua sitten haettaisiin. Ei voi joo, se on arpapeliä ja siitä loppujen lopuksi alkaa tämä laji olla aika kaukana, että kyllä se sitä on, ei välttämättä urheilullisesti enää ratkaista. Kyllä sitten. Se on aivan sama kuin esimerkiksi jalkapallossa on nyt MM-kisoissa viime turnauksissa mennyt siihen se homma, että maailmanmestaruuskin jopa rankkareilla ratkaista, niin se ei varmasti ole hyvä tapa. Näin on kaikki valmiina ja jatkoaika alkaa. Otteluvoittaja pelaa siis ensi kaudella salibändin ykkösdivisioonassa ja häviäjä joutuu vääntämään kakkosdivisioona otteluja. Grön. Viime lauantaina ottelu meni myös jatkoajalle ja silloin meni 22 sekuntia, kun Henri Tuhkanen teki Velhoille 4-3 voittomaalin. Saa nähdä kuinka käy nyt tänään. Siinä Gröniä tuupetaan nurin ja Velhoille vapaari ja näin vaihdetaan miehityksiä. Tiosen kenttä tulee kentälle. Kyllä, Koponen rohkeasti siinä. Jälleen Ollikaiselta hieno torjunta. Kyllä pelimiesten maalivahti Vesa Ollikainen on pitänyt joukkueensa hyvin mukana. Jos hänen ei olisi noita huipputorjuntoja tehnyt, niin kyllä Velhot olisi tämän pelin jo tuossa varsinaisella peliajalla ratkaisseet. Täytyy muistaa, että Ville Pesonen ampui kolmannessa erässä, tai toinen tolppa taisi olla kyllä jo toisessa erässä, mutta 2 tolppalaukausta, joten jos nekin olisivat maaliin menneet, niin jatkoaika olisi turha. Erittäin hyvästä paikasta Velhoille vapaa-lyönti. Kohta 1,5 minuuttia jatkoaikaa pelattu ja nyt tulee jälleen tämä Velhojen ykkösnyrkki hakemaan sitten tästä voittomaalia. Miettinen. Pesonen! Ville Pesonen ratkaisee! Velhot pelaa myös ensi kaudella ykkösdivisioonassa. Loistavaa Ville, loistavaa! Yleisökin herää jo tähän maistelun. Aaltoliike kulkee pitkin Pohjantien hallia. 1.31 ehti mennä tuota jatkoaikaa, kun Ville Pesonen tuosta vaparista pääsi pamauttamaan yläkulmaan. Voisiko olla mukavampi ratkaisu? Ei voisi. Kyllä siinä Ville Pesonen näytti aivan loistavasti. Hän on tässä joukkueessa tehnyt todella paljon työtä myös noissa taustatekijöissä. Rooli ei missään tapauksessa rajoitu vaan tuonne pelikentälle. Joten kyllä voi sanoa, että oikea mies sai ratkaisun tehtyä. Näin ottelu päättyy numeroihin 6-5. Todella jännittävä ottelu. Erittäin mukavaa, että tämä nyt saatiin televisio-otteluksi näinkin lyhyellä varoituksella. Tietysti raju tässä, kun joukkue lähti jo kauden alusta lähtien hakemaan tuota nousua, mutta niin, nyt jälleen näemme, että urheilua parhaimmillaan kyllä. Nyt ei varmaan ole epäselvää, kuka palkitaan tänään Velhojen parhaana pelaajana. Ei varmasti. Katsotaanpa äkkiä vielä tilastoa, että miten tuo Villellä... Eli tosiaan 61-31 Vili Pesonen nousi ratkaisijan rooliin tässä ottelussa. Ja Janne Miettinen, nämä tutut miehet jo monien vuosien ajalta, jotka tätä Velhojen joukkuetta ovat maalipörssissä johtaneet. Villelle oli tosiaan tehoja ykkösdivisioonan runkosarjassa, sitten tuossa alemmassa jatkosarjassa 13+13 eli 26. Ja Jussi Tolonen palkitaan pelimiesten parhaana pelaajana tänään. Hänellä saldo 2+1. Aivan ansaitusti. Hän Kyllä. Oli ehdottomasti paras Oulun pelaaja. Ja Velhojen parhaana palkitaan varmasti Ville Pesonen. Ajaa, Pekka Noponen saikin tuon palkinnon 2+0. Tässä saldo siis Pekalla. Tässä taisi olla niin, että palkintoraati oli jo tuon päätöksen tehnyt ennen jatkoaikaa. Mutta vielä jos katsotaan noita Pesosen tehopisteitä, hänellä 1+2. Joten kyllä niin myös Ville täytyy tässä nyt jotenkin huomioida.
Aivan loistavaa. Mukavaa on näihin tunnelmiin salibändikausi Kuopiossa päättää. Se on sitten asia erikseen, millä tavalla velhot ensi kaudella tulee pelaamaan. Onko sinulla, Mika, tässä vaiheessa minkälainen tieto, onko sieltä esimerkiksi varmoja poislähtiöitä? En uskalla sanoa vielä varmoja poislähtiöitä, että tämä muutti kaiken, pysyttiin divaarissa, hoidettiin homma kotiin. Vielä ei voi sanoa yhtään varmaa. Kaikki on vielä auki. Kyllä, tähän tosiaan päättyy salibändikausi Kuopiossa nyt, ja niin yleisöä täällä oli erittäin mukavasti nyt tätä ottelua seuraamassa. Ja tähän loppuun vielä nyt sitten ehdottomasti on Ville Pesosta päästävä haastattelemaan, ja häneltä muutama kiperä kysymys tässä kysytään. Ottelun ratkaisija on tässä vieressä Ville Pesonen, voittomaali jatkoajalla 1.31 ehti mennä. Oliko niin urasi tärkein maali? No kyllä varmaan oli, että on niitä jatkoaikamaaleja tullut muutama tehtyä, mutta kyllä tuo oli, tai ainakin tuntui kaikista parhaimmalta, että kyllä varmaan menee kärkikolmikko ainakin varmaan ykköseksi. Sinulla oli tuossa peliaikana jo useita tolppalaukauksia. Tuntuuko missään vaiheessa, että nyt ei millään mene sisään tänään? No joo, niin 3 tolppaa pistin peliaikana ja oli kyllä vähän semmoinen olo, että eikö tänään mene ja yritin vaan kuitenkin kerätä voimia ja asennetta, että vielä tehdään ja sitten jatkoajalla tuli ratkaisu, että hieno homma näin. Peli oli erittäin tasainen tuossa, maalin parin eroa oli pitkin ottelua ja sitten tasanumeroita. Miten jännitys tuolla vaihtoaitiossa tuntui? No kyllähän sitä jännitystä on tämmöisessä pelissä, kun ratkaistaan ensi kauden sarjapaikka, että koko pelin ajan oli kyllä kova jännitys päällä, mutta sitä vaan pitää keskittyä siihen seuraavaan vaihtoon ja siihen tekemiseen, niin ei siinä oikein jouda sitä tilannetta sillä tavalla miettiä, mutta häviällä oltiin melkein koko pelin ajan ja muutaman kerran tasoissa, että johdettu ei kertaakaan, että nyt tuo jatkoaika maali sitten, niin oltiin ensimmäisen kerran johdossa ja sitten tuli koko pelin ratkaisu, että hieno näin. Sinä olet ollut vahvasti myös joukkueen taustoja tekemässä. Mitä arvelet, miltä nyt ensi kausi, kun sitä lähdetään rakentamaan, miltä näyttää huippusalibändin tulevaisuus Kuopiossa? No kyllähän se tämän ihan nyt kun tuohon yhteen maaliin tuo juttu ratkesi, että pelataan ensi vuonna ykkösdivisioonassa, niin aika iso juttu on, että jos olisi kakkosessa pelattu, niin totta kai kovasti olisi tehty töitä sen eteen, mutta kyllä tämä on niin kuin ehdottomasti, tämä ykkösdivisioona on huippusalibändi ja Salibändin liittokin muun muassa jaottelee sillä tavalla, että Salibändin liiga ja ykkösdivisioona kuuluvat huippusalibändiin ja siitä sitten alaspäin niin on vähän niin kuin harrastelijameininkiä, mutta tämä on hyvä juttu näin taustoillekin, niin varmasti löytyy tekijöitä ensi vuodelle. Sinä varmaan itse joukkueessa jatkat. No niitä asioita mietitään nyt tämän pelin jälkeen ja tuossa pidetään vähän aikaa lepoa, että hyvin raskas kausi on ollut takana, että taustajuttujakin on tullut tehtyä vähän ja sitten tämä pelihomma mutta kyllä nyt tämmöisen voiton jälkeen niin tietysti tuntuu ihan hyvältä, mutta ratkaisuja tehdään myöhemmin. Näihin mukaviin tunnelmiin tältä Pohjantien koululta onkin hyvä lopettaa viikonmatsilähetys tällä kertaa. Ensi viikolla ei viikonmatsia tulekaan, mutta sitten 2 viikon kuluttua jääkiekkoa Kalpa Kiina. Nyt tältä Pohjantieltä kuulemiin. Miettinen. Pesonen! Ville Pesonen ratkaisee! Velhot pelaa myös ensi kaudella ykkösdivisioonassa. Loistavaa Ville, loistavaa! Yleisökin herää jo tähän maisteluun. Aaltoliike kulkee pitkin Pohjantien hallia. 1.31 ehti mennä tuota jatkoaikaa, kun Ville Pesonen tuosta vaparista pääsi pamauttamaan yläkulmaan.